olen Maaret Kallio. Mä olen kouluttaja, psykoterapeutti ja tietokirjailija ja ehkä vähän jo lastenkirjailijakin. No mun muistikuvien mukaan mulle ei ole ihan kauheasti luettu. Mä oon yrittänyt lukea itse enemmän omille lapsilleni. Mutta se, mikä mulla on jäänyt tosi myönteisesti mieleen, on, että mun vanhemmat ovat lukeneet. Että ne ovat lukeneet aina illalla sängyssä omia kirjojaan. Mä luen kyllä ihan rehellisesti sanottuna ihan joka ikinen ilta ennen nukkumaan menoa. En katso laitteita, se on ihan tämmönen niin kuin terveys ja jotenkin mielenrauhan asia. Laitteet jää eri kerrokseen ja makuuhuone on rauhan aluetta ja koskaan en lue mitään jännittävää ennen nukkumaan menoa. Klassikko tai kaksi nousee mieleen Amadeus-elokuva, joka kertoo Mozartista, jonka mä näin aika pienen aikaan kerran, ehkä kutosluokkalaisena, ja sitten Kuolleiden runoilijoiden seura. Niin kyllä ne on sellaisia huippuja. Jos on joku oma kokemusmaailma, johon ei ole saanut mitään tarttumapintaa, ja sit sä luetkin jonkun toisen samanlaisen, samankaltaista tarinaa, niin kyllä se voi olla hyvinkin validoiva ja vahvistavaa, rauhoittavaa. Se voi jotenkin käännähtää jotakin tai avata jotakin tai startata vaikka jonkun tärkeän muutoksen tai rauhoittaa jonkun, mikä on tosi vaikeeta. Mä olen ollut se tapahtuma, että sillä tavoin olen osallistunut. Olen kyllä myös osallistunut lukukoiran lukemistilanteisiin. Ne on musta tosi mieluisia tilanteita. Mä en ole tainnut lainata kirjastosta muuta kuin kirjoja ja käyttänyt kyllä tulostinta ja kopiokonetta, mutta mä joskus varmaan 90-luvulla CD-levyjä, mutta en kyllä aikoihin muuta. Ihan kirjoissa pidättäydyn kyllä. Ja on ahkera lainaaja. No välillä tänä päivänä, ei tänään täällä, puuttuu hiljaisuus. Ja musta se on ärsyttävää, koska mun mielestä pitäisi niinku kunnioittaa. Ja mun mielestä on, siellä saa olla ääntä. Musta on ihanaa, että saa tulla koiria ja lapsia ja lapset saa pitää ääntä. Mutta kyllä myös pitää harjoitella sitä, että tää on aika niinku pyhä paikka. Tai että se hiljaisuus on pyhää. Että se lukeminen on jotain niin tärkeetä. Se on niinku levon paikka. Niin sitä pitää myöskin. Sitä pitää kunnioittaa. No parasta kirjastossa on se, että siellä on todellakin niin kuin lukematon määrä tietoa, lukematon määrä tarinoita ja tunteita ja mahdollisuuksia ymmärtää ihmistä. Että sitä ei voi kuluttaa loppuun. Kaksi kirjaa perheestä tulee mieleen. Venla Kuoppamäen kirja Sun poika kävi täällä, joka on aika rajukin kuvaus vakavasta psyykkisestä sairaudesta, perustui hänen poikansa omaan tarinaan, ja Juha Itkosen Teoria perheestä, joka on sitten tosi erilainen näkökulma perheeseen ja eri sukupolvista. Enkä olla, vaan malta olla vinkkaamatta myös Hanna Meretojan kirjaa Elotulet. Se jätti muhun vahvan jäljen. Se luontokuvaus, luonto on mulle tosi tärkeä, että miten hienosti hän kuvasi sitä luontoa. Merta, metsää, ystävyyssuhteita ja sitä, kun repivä kriisi tulee keskelle ihan tavallista kesää.